Erittäin hyvää huomenta ja tervetuloa taas seuraamaan uutta videoa. Kello on 5.20 aamulla ja ollaan lähdössä Palisaken saarelle nyt sitten tänään snorklailemaan. Ja sen takia lähdetään tähän aikaan aamusta, koska delfiin näkyy aina aamusi. Eikö ne delfiinitkin voisi nukkua vähän pidempään? Oh, mut me lähdetään skootterilla kohti Alona Beachia ja sieltä lähtee meidän privaattivene kohti Palisakkia. Nyt ollaan päästy meidän veneeseen, jolla me lähdetään kohti Palisakkia katsomaan niitä delfiinejä. Toivottavasti on hereillä tähän aikaan ja ovat innoissaan hyppimässä tuossa meidän veneen keulissa. Alas haikki voitaisiin nähdä tällä reissulla, jos olikaan huono. Vähän se väsyttää vielä, kun ei ihan hirveästi nukuttu vielä, mutta kyse tästä. Aurinko johonkin paistaa, niin päivä muuttuu oikein hyväksi. No niin. Tämä on kyllä vähän yleensä jotenkin haastavaa täällä. Tänne kun päästiin, niin kukaan ei oikein osaa englantia, että tää vaan niin kuin mennään mututuntumaan. Mut nyt mä vissiin lähden niin kuin snorklaan tuon yhden kaverin kanssa niin kuin 45 minuutiksi. Näin mä luulin sen tapahtuu. Se selvii kohta. Mut mä lähden sinne. Oli todella hyvät snorklaukset taas, että nähtiin varmaan parisenkymmentä kilpikonnaa laidasta laitaa, pieniä, isoja, kaiken kokoisia. Todella hyvät. Ja tämän saaren nimi on Balisagan Island. Aika lähellä tuossa Alona Beachia. Alona Beachia me lähettiin ja nyt tarvitsis
hetki tästä sillailla ja vissiin mennään sitten käymään tuossa toiselle saarelle vielä, Neitsyt saari, semmonen. Ollaan hetki tässä ronetellaan. Nyt vaihdetaan toiselle saarelle, Virgin Island. Tää oli oikein nätti paikka muuten, mutta täällä on todella paljon jengiä, todella paljon. Mut sitä se täällä on. Täällä ne elää. Turismilla. Nyt ollaan Virgin Islandilla. Tää on siis niin sanottu tommonen sandbankki vaan. Tosi paljon ihmisiä. Todella paljon ihmisiä. No, käydään vähän katsomaan minkälainen muutamat kuvat räpsäsemässä. Täällä Virgin Islandilla on tosi paljon ihmisiä. Täällä on kiinalaisia turisteja oikeastaan pääosin. Tää on tosi kiva paikka, jos täällä yksin täällä näin, mutta täällä on todella paljon ihmisiä. Ei täällä oikein on se mitään kummempa nähtävä. Tuommoista matalikkoa tän hiekkasärkän ympärillä. Aika pitkälti siinä. Mut hieno reissu tää on ollut, ei se kumma. Niin joo, muista tilata tosta alhaalta Bambumaen kanava, niin pysyt messissä näissä videoissa. Tekisikö mieli vähän tuolla tehdä jotain grilliruokaa? Vähän voit tehdä. Mä tiedän, kato jos siitä löytyy jotain makosaa, niin miksei. Katotaan. Sitten oli joku äijä myy koukoksia keskellä vettä. Joo. Kojutalla. Ja olisi ollut, taisi olla oluttakin vähän sen. Ja ollaan takas satamassa. Kyllä siinä aamupäivän mukaisesti vierähti. Ihan hauska reissu oli. Ehkä vähän tuollainen turistirysämäinen paikka, mutta ihan jees, ihan jees. Ei petytty ollenkaan tähän hommaan. Ja sitten skootterille ja ei kun hotellille päivään. Mä vähän suihkuun ja lepäämään ja pikku päivä unet, kun herättiin niin aika. Olipahan nätti päivä tänään meidän saarireissulla ja nähtiin delfiinit, kilpikonnia ja todella hienoja maisemia. Meidän saarireissun jälkeen me tultiin hotellille ja palautettiin skootteri. Ja sen jälkeen käytiin tuossa meidän hotellin hienossa puutarhassa vähän käveleskelemässä ja viettämässä aikaa. Sen jälkeen käytiin vaan syömässä ja ollaan vaan sit oltu. Mut tää päivä oli tässä. Muista tilata kanava tosta alhaalta tai tosta ylhäältä. Ja pysy kuulolla ja ei kun seuraava video. Moro!